Joo. Mistä me päästään äkkiä lämpimään? En mä tiedä yhtään. Älä ainakin mennä tästä. Onnea vaan sulle. Meidän vittu toille. Vittu sun tyhjä. Mä menen tänne nukkumaan. Mä menen ainakin putkaan nukkuun tänne. Kuolee saatan. Mitä sä helvetin idiootti oikein siellä duuraa? Tää on pornoa. Pääsis messiin. Joo. Jätkät, hei, mä löysin paikan mihin mennä yöksi. Mennään sinne! Mitä? Löysittekö te paikan? Peräkkäin, saatana! Tukaa tänne nää. Niin, pojat. Kerrankin lämmin paikka, missä uinahdellaan. Mä oon Tirsa. Nää kaikki on tyhjiä. Hei, jätkö ketään täältä jalkarikin helvettiä? Ova! Sitä oikein tällainen paikka on löytynyt. En mä vaatia vaan. Satuin vaan törmää tähän ovelle. Toimiks toi teko? Kyllä päälle vaan. Ei taida paska toimia. Eihän sulle siinä kaukosäätymisen pattereita. Nyt skuulaa jätkä. No vittu tee. Yhdysvallan näin jotain. Mitä vittuu? Helvettiikö noin meluu? Tuolta keittiöstä jotain ääni. Minä tiedän, että katso. Mitä helvettiä? Janne! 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 Mitä helvettiä sä oot mennyt tekeen itsellesi? Mitä helvettiä sä oot tehnyt? Tapoit sä sen? Ei, Mitä sä oot tehnyt? Jumalauta! Sä oot tappanut itse! Hei jätkä, sun oma tippa on tappa Janne! Mitä helvettiä? Mitä sä... En minä oo tehnyt mitään! Se tappoi itse! Kai mennään vaikka kattoo sen ruumis on Se ruumis on täällä, kattokaa vaikka! Missä muka? Ei, mut ihan oikeesti se oli tossa, se oli kuollut! Hyvä se on. Mitä sä teet? Ei, ihan oikeesti! Mihin se Janne nyt meni? Tää nyt on helvetin möltoosa kiinni. Just katso. Mitä tää homma nyt on? Niin, sä tuu tänne huutaa ja siellä mukaan roiku ruumis, ei siellä vittu mitään. No missä Janne on? No varmaan lähtenyt kävelemään. No mä oon ainakin paskalla. Mitä helvettiä? Joo, no, katso.
Mitä vittua? Hei! Mitä helvettä? Hei, kauan saa vielä kestää siellä? Mitäs te oikein nyt sit teiks? Mä oikein tiedä. Että mikä krapula? Helvetti, ei varmaan. Jätkät, hei! Täällä kummittelee! Oikeesti! No, tuolla tehtävässä oli... Janne on kadonnut! Tää on jätkä ottanut ihan liikaa. Oikeesti! Mistä sä muuten ton kaljan sait? Mitä vittua sillä väliä on? No pidä se! Mä ainakin menen, tää kummittelee! Vittu toikin nyt saatana vauhkoo siihen vittua. Lukas! Hei Kimmo, mitä sä muuten löysitte? Tuo ovi oli ihan vaan auki, mä vaan menin sisään siitä. Mä vähän kattelen ympärille. Hei, älä mene sinne, hei. Minkä takia? Nyt vaan mene sinne, saatana. Mitä helvettiä? Onks tappanut tää jätkä? Mitä helvettiä? Vittu, se sulle kuuluu, mitä sä oikein luulet? Helvetin murhaaja! Et sä kerro tästä saatana kenellekään. En kerro, ota ihan iisisti. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä se olisi tapahtuu, hei? Kun elät tätä elämänä jumalauta, Pullakalla ketjut kilisee. Päisolalla poikat tärisee. Ei tiedä missä on. Nurkissa kartano.